Noni hiljaa. Mies. Mitä? Ole hiljaa! Vittu sä oot tumma. Vittu sä oot ihan sä oot ainut tumma, jos mä en Oi vittu! Nyt tekis mieli kyllä niinku tehdä itse. Ote, se on yksi hitti. Vasen, se on oikein. Se ei oo toinen. Nyt. Ei mä sanoin. Ajoitus! Ajoitus! Elää o... Turva kiinni! Pitäkää turva vittu kiinni! What? Ota, jätti nyt. Siellä on Väistä. Osta aika ultimaattinen valo. Jut ei oo nää. Voisit voinut ilmoittaa ennen kuin se räjähtää, ymmärrätkö? Okei, Mark Fopoforaskin jää peittoon näin paskassa. Tää kaatusta aina. No vittu, hyvin menee. Vitun kiva kun puskitte kans. Comrade on tuolla. Vittu Mark Fopoforaskin. Mä niinku trolla. Tullut 89 damakea, no niin. Patti. Mitä? Perkele. Hyvin vittu. No mitä ei vittua? Miten se ampuu hyvin? Vittu! Vittu sä! Mä hyökkään tonne heti kun se loppuu panokset, eli nyt. sen jäsken. Eikä voittaa. Nyt Patti. Nyt on. Ei voi vittu! Erottakaa nyt please! Top 5 honorable mention. Número 5. Toinen puoli, saat sä. Saatana! Vittu! Perkele! Saatana! Vittu! Vittu kun se lataa noin vitun hitaasti, saatana runkkari opettele lataa nopee.